Here we have the voice assistant in the resource constrained device like the Raspberry Pi 5, and it's contain the data for the Mitsubishi car manual. And here we will test this with the microphone, so we can ask any kind of question related to the Mitsubishi car, and it will answer automatically. Mikä on sähköautojen ajoakun tyyppi ja mitä sen kanssa ei saa tehdä? Ajoakku on suljettu litiumionjakku, jota ei saa purkaa, irrottaa tai käyttää muuhun kuin auton käyttöön. Se tulee huoltaa vain valtuutetussa huollossa. So it answer around 5 seconds. In 5 seconds, I will test another one. Onko säännöllinen tankaus tärkeää autoni moottorin kannalta? Tankkaa aina vähintään 15 litraa 3 kuukauden välein, jotta polttoaine ei vanhene ja moottori pysyy kunnossa. So the voice assistant answer pretty decently, even though it's in the Raspberry Pi 5, and the user can actually chat with it naturally and ask it any information about the car.